Moi! Tässä on toi Jimmy Pet Shop taas liikkeessä. Eli tän videon aiheena on se, miten tehdään näille Pet Shopeille koruja. Sori tää huono valaisuus, eli siis miten tehdään Pet Shopille koruja. Mä voisin nyt näyttää tästä pari. Eli mä oon koristellut tän Pet Shopin, eli täällä on tällaisia kynnysikoruja pelkästään tällä, että siinä on liima valmiina ja sitten täällä on yksi kanssa. Täällä mä oon tehnyt tällaiset korut. Näitä voi käyttää videoissa ja jos ne Pet Shopit vaikka menee juhliin tai jotain. Sitten täällä on vielä pari. Että tälle esimerkiksi mä laitoin tollaset tänne silmien viereen. Ja nää on vanhat, ne mä oon ihan liimannut, ne ei lähde enää pois. Mä oon repinyt ne mun farkuissani. Ja sitten täällä on kaulakoru. Ja mä nyt voisin näyttää, mitä sä tarvitset tähän. Eli sä tarvitset Pet Shopin. Mulla on mieluiten tämmönen, mikä ei haittaa, jos niin ne ei lähde kanssa. Mä en oo varma lähteekö nää. Kyllä ne varmaan lähtee, kun ne on tarrolla. Eli sit sä tarvitset Pet Shopin Mulla on täällä nyt 2 vaihtoehtoa. Et kannattaa valita, jos sä pidät Pet Shoppeja tiettyssä roolissa, että sä pidät tiettyä Pet Shopia poikana ja tiettyä tyttönä, niin kannattaa valita sit joku tyttö Pet Shoppi. Tai joku. Koska niillä on sit helpommin niin toi videossakin, niin jos sillä on ripsettautut, niin nää on ihan selvästi tyttöjä. Niin jos videossa niin toi haluaa näyttää, että niillä on koruja, niin kannattaa laittaa pelille tytölle, koska... Niin, eli valitset Pet Shopin, valitset joku tosi siisti. Ja sit sä tarvitset kynsitarroja, mulla on tällaisia. Mikä tahansa käymys on näitä kimalteita. Näitä saa esim. Seppälästä ja korukaupoista, sillä sä voit tietysti valita, niin sä voit tietysti käyttää ihan tavallisia tällaisia pieniä timantteja ja sitten ripsiliimaa. Ripsiliimalla lähtee helposti. Aloitetaan. Eli ihan ekaksi niin sun kannattaa katsoa, että niin sä haluat, koska tää on läpinäkyvä tää paperi. Niin kannattaa tehdä aina niinku tällainen. Et jos sä vaikka ajattelet, että sä laitat otsaan, niin kato, mä en tiedä mitä mä näyttäisin, jos sä laitat sen ymmärrät. Niin kato toi. Mä laittaisin nyt tälle tähän otsaan, niin se kannattaa aina tällainen vähän katsoa se tällainen paikka. Koska nää kuitenkin taipuu. Niin katsoo vähän, että mitä sä niinku haluat. Et mä laitan nyt ekakselle tähän otsaan tän. Ja sit vaan tosi varovasti irrottaa tän tästä, koska mulla on sattunut nyt näköjään tänään aika monta kertaa se, että on lähtenyt timatti. Eli taivuta tätä reunaa vähän tätä kohtaa tällain. Ja sitten sieltä olla tuuppaa vähän sormenkärjellä hellasti. Älä yritä repiä, koska ne tilat lähtee. Jos on lähtenyt, niin yritä olla sotkematta sitä liimaa ihan hirveästi, ettei se lähtisi. Sitten vaan painetaan se tollain tohon ja painellaan se tiukemmin kiinni. Kannattaa muuten sit katsoa aina, että se on tietysti suorassa. Ja kannattaa pitää vähän sormia siinä päällä. Mutta älä painele vaan, että älä yritä vetää sitä, koska ne timantit saattaa livetä siitä irti, kun nää on kerran jossain nuolissakin. Eli tällainen. Nyt se on tämmönen otsakoru. Sitten sen jälkeen mä ajattelin laittaa sille näitä hopeisia. Silver. Ajattelin laittaa tänne ripsiin. Ja ihan sama menetelmä, että katot vähän, että mikä paikka olisi hyvä ja kummin päin sä ne laitat. Tällä. Sitten vaan irrottelet ne tosi varovasti. Tästä irti. Tää on muuten sit taitolaji, ettei kannata hermostua, jos toi ekaa kertaa ei onnistu, niin otetaan näitä vähän enemmän. Ekalla kerralla kannattaa ottaa näitä ihan varmuuden vuoksi 3 tai 2 pakettia, et sillä varata, että tuleekin epäonnistua nämä ekat kerrat, niin että sitten on sit varalle, jos lähteekin loppuu tilanne kesken. Oho, oliko se nyt se on vähän pois? Tältä otettiin pitkän näköjään alempana kuin toihin koko aika moni. Noin. Nyt sillä on tällaiset, mä vähän laitan tää otsaa, koska no niin, nyt se on tällä. Niin toi ripsin kohdallakin tällainen tosi ihkut. Kivat korut. Näitä voi lisätä tänne lisääkin. Laittaa lisääkin, mut mä en nyt viitti. Et se onnistu tolla, et Pet Shop ja sit jotain. Tähän taatte siis 3, että kärsivällisyyttä, mitä taatte kyllä kärsivällisyyttä,
mielenkiintoa, tahtoa, Petshopia, koruja ja ripsiliimausseisut tällaista, missä on toi. Nää on Seppälästä ostettu nää korut. Noin. Eli tässä nyt tämmönen yksi video. Näyttää petsureille ja sillään. Muistakaa katsoa sit vielä Ginny Petshopin vaihtopetsi-video, se on ilmestynyt. Oliko se eilen vai toissa päivänä, että siellä on kaikki jo vapaana, niin laittakaa sinne sitten vaan ja laittakaa kommentteihin kysymyksiä, kun siinä ei ole ääniä. Siinä toisessa paremmassa videossa ei ole ääniä ollenkaan, niin laittakaa sitten vain ilmoitusta. Ja se oli sitten, jos ne pätkii vähän sen ne videot. Etteikö se eka, kun siellä pätkii vähän musiikki. Moikka!